Hyvät ystävät, tämä on heinäkuinen päivä. Lasse Finska, ei ehkä ihan niin kuin sanotaan niin kuin kuuma kesäinen päivä, mutta on kuitenkin tanssipäivä. Nimenomaan, ja ollaan Pyhäsalmen suurlavalla tiistai-iltaan ja samalla tämä on iskelmäviikon tällainen avajaistanssi-ilta. Tästä lähtee tapahtumaan Kiuruvedellä sitten. Kyllä, ja sitten meillä on yksi sellainen, sanotaan tangon legenda tässä paikan päällä. Näyttää aika paljon siis sellaiselta niin kuin raskaan seuran nyrkkeilijältä, mutta hänellä on erittäin niin kuin herkkä sydän kuitenkin. Hän on Simosen Kauko ja pohjoisen poikia, vanhan liiton laulajia. Nimenomaan, ja ensi vuonna kun tangomarkkinat täyttää 30 vuotta, niin Kake on myös sitten 30 vuotta ollut kuninkaana. Kyllä, ja Kake, me ollaan nyt Pyhäsalmen suurlavalla, niin kuin Lasse tässä sanoi, me ollaan tavallaan sun työpaikalla. Tunnetko, kun tulet tällaiselle keikkapaikalle, että tulet töihin? Periaatteessa en tunne sillä tavalla, että täällä on niin paljon vanhoja ystäviä, että aivan kuin tulisi kotiinsa. Ja samoin joskus aikanaan, kun olin tuolla Kiuruveden iskelmäviikoilla, niin sielläkään ei välttämättä kyllä ymmärretty minua, kun menin siihen ravintolaan ja tilasin, että yksi Kiuruvedellä, niin kukaan ei tuonut mitään. Että täällä sentään saa oluen tai kahvin tai mitä nyt tuodaan. Kyllä. Mitä se Juise sanoo tästä maasta? Oma maa Manski, muu maa Muurmanski. Sellaista. Mutta työ on varmasti ollut hyvin mielenkiintoista vuosien varrella. Työ on ollut erittäin kivaa ja sitä tässä on vuosikymmenet tehty ja hauskaa on ollut. Kyllä. Lasse, sinut on palkittu myös tänä vuonna, kun täytit vuosia, sait tuota rintaan mitalin vähän niin kuin ansiosta suomalaisen iskelmäkulttuurin puolesta. Millaisia tyyppejä nämä Kake ja kumppanit ovat Suomi-iskelmässä? Mitä ne merkitsevät suurelle yleisölle sinun mielestäsi? Tuossa Kake on sanonut, että ja siinäkin sä oot vanhan liiton miehen ja tämä Kauko Simosen ja Reijo Taipaleen, Eino Grönit, kaikki nämä, Lea Laveenit, Paolo Koivuniemet, Tarja Lunnakset, niin ne on sitä suomalaista peruskivijalkaa tässä iskelmän musiikissa, tanssimusiikissa, joten näitä tarvitaan vielä ja Markku Aro jatkaa täysillä ja on tehnyt jo 50 vuotta keikkaa. Näin on. Ja vielä kun sanotaan Kakesta, yksi tärkeä asia mun mielestä, tai ei ruveta tärkeilemään, koska tärkeily ei mun mielestä koskaan sopinut sun rooliin, koska sä pajautat vitsin, sulla on vitsi takataskussa niin kuin Saloja ja Jaakolla aina tarvittaessa, niin tää on myös sellaista työtä, että tähän pannaan niin koko kroppa peliin. Totta kai, tässä eihän tätä muuten jaksasi, että jos Lasse on saanut rintaan mitalin ja minä olen saanut sydäninfarkti rintaan, niin tasapeli. Tasapeli, kyllä. Kyllä. Kaikki kyllä. On saanut jotain. Kyllä, kyllä. Mutta tuo kiertäminen, kun puhutaan tästä kiertämisestä, niin moni ukko ja moni nainen on siihen kaatunut. Kyllä on, ja mäkin olin pari vuotta tuossa kiertämättä, kun mulla meni kiertäjälihas meni. Siihen tuli tulehdus ja en pystynyt sitä kiertämään 2 vuoteen, mutta nyt kun se saatiin kuntoon, niin nyt pystyn taas kiertämään ihan hyvin. Että. Joo. Otetaan täältä kaverilta vielä. Kerropa sun nimeseen. Kuka sä olet? Ari Tikkanen. Niin Ari, tällaiset laulajat kuin Kauko Simonen ja kumppanit, niin mielellään varmaan niitä tulet tuota katsomaan. Sellaisen keskiverto suomalainen tanssittaja, hyvä tanssittaja ja mielellään käyt lavoilla, niinkö? Kyllä, kyllä. Ja nyt kun näitä tangomarkkinoita on kattonut, niin nyt oli upea huomata, että olipahan vanhempaa porukkaa. Siellä oli yli 50-vuotiaita. Kyllä, kyllä. Niin. Että kyllä taito kehittyy. Niin, tämä on mielenkiintoinen aspekti. Tämä on mielenkiintoinen kohta, Kauko Simonen, se, että monissa maissa, varsinkin latinalaisissa maissa tai ja varsinkin latinalaisissa maissa, kun tällainen vanha stara tulee, niin kyllä se melkein vedetään matto sille alle, vaan ei alta. Niin, se on tietysti tuolla Argentiinassa ja muualla Etelä-Amerikassa, niin nehän on aina kaikista suurimmalla huipulla ne kaikki vanhemmat starat, jotka ovat tehneet sitä. Siellä paistaa se elämän kokemus ja syvän rinta-äänen äänet tuovat sen taiteen sieltä ulos. Joo, ja miten veti Markus Allan nyt nämä kappaleet siellä? Aivan loistavasti. Tänään oli mielenkiintoinen, kun sinä vielä, Lasse, kun sanoin, että sinut on palkittu. Kikka Laitista kuuntelin tänään radiossa. Kikka sanoi, että kyllä Suomi-iskelmä yksi tärkeimpiä asioita kuitenkin on se, että sanoissa on jonkinlainen juju. Eli sanoittajilta vaaditaan paljon. Hän ehkä kritisoi sitä, että tänä päivänä on tullut sitten myös sellaista sanoitusta, joka ei täytä niin kuin sanoittajan saappaita. En tiedä, näin kuvittelen. Näin on. Se on ihan totta, mitä Kikka Laitinen sanoi. Niin paljon tehdään sellaista laulua, missä ei oikeastaan sanota yhtään mitään. Sävel on hyvä, mutta se teksti ei sitten taas tue sitä säveltä. Miten se on, Kake, sinä kun laulat näitä rakkauslauluja, ne ovat
ne ovat tietysti aika usein kärki helismaatuotantoa. Kyllähän pojat parhaimmillaan, tiesitkö sinä esimerkiksi, että Ari, että Helismaa kärki teki parhaimmillaanpa 10 laulua päivässä. Vähän niin kuin Speden sketsit, että kyllä. Yksi niistä oli sitten Timantti. Joo, niin, se oli huippuaikaa suomalaisessa iskelmähistoriassa ja... Ja, mutta onhan näitä nykyisinkin näitä suuria taitajia, mutta mitä, sanottajia. Pitkän linjan mies, mitä sä tykkäät näistä uusista sanottajista? Mariskaa ja tämmöistä on tullut tangomarkkinoille ihan niin kuin uudenlaisilla jutuilla. Mitäs ne sanoo? Minusta ne on omalla tavallaan ihan aikaan sopivia, että tangonhan pitää kehittyä niin, ja näitäkin pitää tulla. Totta. Koska me vanhat kuunnellaan mielellään tietysti niitä vanhoja, mutta kyllähän uusi nuorison ei me saada sitä muuten mukaan, ellei tuu näitä heille sopivia sanotuksia ja puhuta heidän kielellään. Mutta mikä on se tango, niin kun, jos puhutaan tangosta vielä, ja tietysti puhutaan, kun sinä olet haastattelussa, mikä se niin kun, syvin olemus on tavallaan? Onko se rytmi, sanoitus vai se niin sanottu tällainen kärkisuomalainen rytmi, josta on niin kun, vaikea mennä pois? Koska joskus, kun Toivasen Mika on tehnyt erikoisia sävellyksiä, ne menee vähän aikaa ennen kuin mopo on ajettu sisään. Sanokaas molemmat. Mitäs sanoo Ari esimerkiksi? Kyllä mä sanon, että kyllä se tango lähtee siitä niin kuin hänellä. Pitkä ura. Tangoa pitää osata laulaa. En mä niin kuin ymmärrä sitä, että joku 20-vuotias osaisi laulaa tangoa. Voi olla hyvä laulaja ja hyvä ääni, mutta ei välttämättä osaa laulaa tangoa. Mutta siihenhän tulee juuri nämä nuoret sanottajat, jotka laulaa niin sen aikaista niin juttua. Että eihän tämmöistä vanhaa mustasukkaisuutta ja kaihoa ja tuskaa ja voi tietysti tuntea mikä 16-vuotias, mutta he puhuu niillä omilla sanoillaan siitä omista asioista, mikä on niille tärkeitä. Että sitten kun he vanhenevat, niin varmaan ajattelevat samalla lailla kuin minäkin sitten täällä, kun lähestytään 70. Kyllä, ja kyllä Toivasen Mika on tehnyt erittäin hienoa työtä monelle artistille, ja tavallaan hän on tällä hetkellä, niin kuin minusta tuntuu, tällaisen niin kuin musiikkipuolelta sovittajana, säveltäjänä se brändi, tuote. Kyllä. Ei. Mikalla on hyviä säveliä, ja niistä on muun muassa Yön kuningatarja ja Kantola, niin joo, hyvä tämmöinen klassikko tangoksi on muodostunut. Löytyy kyllä hyviä. Ja nuorisolle vielä, jos tähän saa sanoa, niin iskelmä ykkönen tällä hetkellä, mikä on, tiedätkö mikä on? Tuolla iskelmäradiossa. No en ole nyt kuunnellut. No tämä Eerinin tämä. Et taida tyttö tietää vielä, että mun poika ei ole vielä vapaa, vai miten se menee? Joo, Eerin on loistava laulaja. Muun muassa viime vuonna 2,5 tuntia jako nimmareita täällä. Niin, niin, Eerin on ykkösen. On. Että tämmöistä nuoriso ymmärtää. Hankala mennä ongelle, jos ei ole vapaa. Niin, aivan. Niin. Ja tämä oli vielä... En taida uskaltaa tässä kertoa silleen henkilökohtainen, että mun pojalle laitettiin tämä YouTubessa tämä viesti, kun heillä tyttöystävän kanssa tuli vähän, niin toinen laittoi viestin toiselle, että kuuntelepa tätä. Kyllä. Eerinillä on myös, kun puhuit näistä nuorista, niin loistava asenne. Lasse muistaa viime vuonna, niin varmaan 2 tuntia jako nimmareita, eikä ollut korttia. Mä kysyin, missä sulla on kortti? En ole ajatellut, että tarvii. Niin, kyllä. Hmm. Näin ne osaavat kuitenkin ottaa niin kuin yleisönsä, ja mehän ollaan yleisön palvelijoita. Ei minullakaan korttia ole, mutta toisaalta mitä mä niillä teen, kun en osaa kirjoittaa. Otetaan vielä, Kake, otetaan vielä, ellei Lasse innostu vielä tässä kysyä lisää, mutta vois kysyä, että mikä on tavallaan laulajan tärkein asennetyö? Otetaan vielä tällainen niin kuin työmoraaliin liittyvä juttu, mutta ei tehdä sitäkään liian tärkeää, koska edelleen se ei sovi sun pintaan. Niin, kyllä tärkeintä on tietysti ehtiä ajoissa keikkapaikalle. Ja sitten nämä nykyiset, ennen vanhaan sitä tehtiin vähän laitamyötäisessäkin kaikki, mutta nyt kun minä olen päässyt siitä asiasta kokonaan tai puoliksi eroon, että mä oon niin kuin puolella vähentänyt näissä lauluhommissa alkoholin käyttöä, että joskus nuorempana join 2 ryypyllä kossupulla ja nyt otan sen 1, niin kyllähän tämä on suoraa kehitystä. Kiitoksia, Kake. Meni jalat suusta nyt. Hei, tässä oli, kiitoksia. Voi leikata.